Päivää kaikille. On hallitusneuvos Lotta Hämeenanttila sosiaali- ja terveysministeriöstä ja katson Liisa-Maria, että oliko se nyt hyvinvointi- ja palvelut-osastolta. Kyllä. Ja tänään olen täällä varmasti sen tähden, että olen puheenjohtajana itsemääräämisoikeustyöryhmässä. Tämä oli hyvä nyt, kun nämä käydään peräkkäin nämä asiat. Eli meiltä moni kysyy ihan käytännön kysymyksiä, että kun puhutaan päihde- ja mielenterveyspalveluista, niin mitkä asiat niistä itse asiassa tulevat jatkossa sote-uudistuksen kautta? Ja mitkä asiat tulevat substanssilainsäädännön kautta. Meillä on tällä hetkellä erinomainen tilanne. Meillä on paljon puhuttu siitä, että mitkä nämä eri lainsäädäntöjen aikataulut, mutta voidaan sanoa sillä tavalla, että päihde- ja mielenterveyslainsäädännön uudistamisen osalta niin aikataulu on hyvä. On erinomaisen hyvä asia, että sillä hetkellä, kun meille tulee uudet rakenteet, niin pidetään huolta siitä, että meillä ei ole enää vanhaa sekavaa lainsäädäntöä siellä alla, jota on vaikea uusissa rakenteissa lähteä soveltamaan, vaan lähdetään siitä, että siellä on selkeä, mahdollisimman selkeä lainsäädäntö, joka sitten on helpompi soveltaa. Ja se, mitä aina pelätään sitä, että ei vain päihde- ja mielenterveyspalvelut jää sinne jonnekin jalkoihin, niin nyt ollaan oikeastaan eturintamassa, että voidaan parhaalla mahdollisella tavalla sovittaa nämä yhteen. Sen verran tästä käynnissä olevan hallituksen esityksen valmistelusta, että tähän liittyy siihen, meillä oli viime hallituskaudella vietiin isoa itsemääräämisoikeuspakettia eduskuntaan ja siellä aika loppui kesken ja se raukesi. Ja nyt kun tätä on tällä hallituskaudella lähdetty uudistamaan, niin on lähdetty ilman muuta siitä, että ne asiat, jotka siellä katsottiin, että on jääneet vielä keskeneräiseksi, että ei ole ehditty niitä valmistella loppuun, niin nyt tässä yhteydessä katsotaan ne ja viedään entistä eheämpänä kokonaisuutena sitä eteenpäin, jotta saadaan varmistettua se, että nämä kaikki asiat on yhteensopivat keskenään. Ja semmoiset asiat, mitkä siitä edellisestä esityksestä puuttuvat, oli nimenomaan päihde- ja mielenterveys. Palveluihin ja huoltoon ja rajoitustoimenpiteisiin liittyvät asiat. Mä oon tähän laittanut dian, joka koskee valmisteluprosessia. Ja tämä on ehkä tämän hankkeen kohdalla, niin jotenkin tuntuu, että se on merkittävämpi kuin monen muun hankkeen osalta. Tämä on sen takia, koska tämä on niin semmoinen arkinen asia. Tässä on kaikkein haavoittuvimmassa asemassa olevia asiakkaita ja potilaita. Sitten siellä on toisaalta todella vaikeita perusoikeuskysymyksiä. Ja sitten siellä on käytännön työntekijöiden näkemyksiä myöskin siitä, että miten näitä pystyy käytännössä hoitamaan. Ja silloin on erityistä huolta on kiinnitetty siihen, että millä tavalla nämä kaikki saadaan yhteensovitettua, ettei käy niin, että viedään niin teoreettista esitystä eteenpäin, että sitten myöhemmin tuolla kentällä ollaan ihan solmussa, että tämä on todella hieno ja näyttää kauniilta, mutta miten ihmeessä me tämän kanssa pärjätään. Toisaalta tässä oli erityislaatuista se, että koska nyt tämän osalta jo vietiin suuri lakipaketti hallituksen esitys eduskuntaan ja siitä oli tullut paljon palautetta, niin oli luontevaa että ei suoraan lähdetty käynnistämään työryhmää tällä hallituskaudella, vaan ensin tehtiin pohjavalmistelua, virkamiesvalmistelua. Täällä on myöskin tehty valtavasti työtä sitä ennen, että meillä on työryhmäraportteja ja niistä saatuja lausuntoja, että ei tarvinnut aloittaa mitenkään puhtaalta pöydältä. Nyt jo siinä vaiheessa, kun tämä oli pelkästään niin sanotusti virkamiesvalmistelussa, ja siinä vaiheessa on kuultu käytännön asiantuntijoita ja perustuslakiasiantuntija, jotta voidaan olla varmoja siitä, että lähdetään sinänsä menemään oikeille suunnille, ettei jouduta kokonaan tekemään uudestaan sitä työtä, mitä on tehty. Sitten tämä lukee se, että tulee lausuntokierros ennen kuin hallituksen esitys menee eduskuntaan. Tämähän on se meidän perinteinen tapa, että on työryhmä ja sitten tulee lausuntokierros ja sitten katsotaan se lausuntopalaute ja sitten menee eduskuntaan. Mutta tämän työn osalta nyt ollaan pyritty siihen, että poikkeuksellisen paljon niin järjestetään kuulemisia ja erilaisia tilaisuuksia jo tämän valmisteluvaiheen aikana. Eli kun tämä lukee, että erilaisia kuulemistilaisuuksia ja kuulemistapoja, niin se tarkoittaa sitä, että me ollaan kiinnitetty erityistä huomiota esimerkiksi kokemusasiantuntijoiden mukanaoloon tässä valmistelussa. Ja se tarkoittaa sitä, että heitä on mukana täällä virallisessa työryhmässä, mutta me on myöskin haluttu, että heitä voidaan erikseen kuulla sitten muissa yhteyksissä. Sitten toinen asia, mikä joskus on, että me tehdään, tämä koskee niin laajaa asiakas- ja potilasjoukkoa, tämä koko uudistus, että toki meillä on erittäin laaja työryhmä ja tullaan kohta siihen, että siinä on alatyöryhmiä, mutta on haluttu varmistaa se, että välillä kaikki kuulevat sen, mitä sieltä muualta sanotaan. Ja työryhmälläkin on joskus terveellistä kuulla keskellä sitä työtä, että mitä muut sanovat siitä työstä, niin tähän asiaan on keksitty semmoinen lääke, että me on käytetty
tämmöisiä yhteisseminaareja. Meillä on nyt ollut keväällä ja sitten meillä on ollut kesäkuussa ja tarkoituksena on siellä, että tulee vuoden vaihteeseen, jossa sitten käydään läpi sitä, että mitä siinä vaiheessa se työryhmä on saanut aikaiseksi ja kuulla ulkopuolisten mielipiteitä siitä. Eli tämä kaikki ennen sitä, kun tämä koko paketti menee lausuntokierrokselle. Tässä nyt näkyy se, että mikä se on se virallinen asettaminen, miten tämä itsemääräämisoikeustyöryhmä on, eli mitä siellä on asetettu. Eli siellä nyt olen alleviivannut asiakkaan ja potilaan itsemääräämisoikeuden vahvistamista sekä päihde- ja mielenterveyspalveluja koskeviksi säännöksiksi. Eli sinne on selkeästi kirjattu, että tänne sisältyy myöskin päihde- ja mielenterveyspalveluista säätäminen. Ja tämän työryhmän toimikausi päättyy ensi vuoden helmikuun lopussa. Kun puhuin äsken niistä alatyöryhmistä, niin tästä alatyöryhmistä itse asiassa näistä otsikoista näkee, että mitkä itse asiassa on ollut niitä asioita, jotka on jääneet keskeneräiseksi, mitkä ei viime hallituskaudella olleet käsittelyssä. Ja semmoinen, mistä tuli paljon moitteita, oli se, että lasten asemaa siellä ei ollut riittävästi ehkä käsitelty. Ja kun on ajateltu, että meillä on lastensuojelussa jo riittävät säännökset, sinänsä me ei saada sieltä kansainväliseltä areenoilta niiden osalta moitteet, että katsotaan, että ne on riittävän tarkkarajaiset. Mutta kun me puhutaan päihde- ja mielenterveyslainsäädännöstä, niin on ilmiselvää, että kun siellä tehdään jonkinlaisia muutoksia, niin täytyy tarkastella myöskin, että mitä muutoksia se mahdollisesti aiheuttaa lastensuojelun puolelle ja onko siellä ja sitten vaikka erityisryhmiä, että meillä on psyykkisesti sairaita, vaikka kehitysvammaisia lapsia ja näin poispäin, niin täytyy katsoa, että ne säännökset on riittävän selkeät ja että ne ohjaa samalla sitä, että minkälainen se palvelujärjestelmä on, että tuleeko siitä riittävän selkeä. Sitten on tosiaan päihde- ja mielenterveyspalvelut tärkeä alatyöryhmä, joka katsoo palvelujen kannalta sieltä. Ja nyt on paljon puhuttu siitä, että nämä pitäisi olla yhteen sopivat, ettei tule niitä tilanteita, joissa sitten hoito evätään sillä perusteella, että sanotaan, että nyt tulit väärään paikkaan, että on päihdeongelma vielä ja ei voida mielenterveysongelmaa hoitaa tai toisinpäin. Että ainakin niissä tilanteissa pitää olla selvänä se, että miten niissä lähdetään toimimaan, ettei kukaan putoa sinne väliin. Sitten meillä on tärkeä ja vaikea alue, eli oikeuspsykiatria, jota myöskin katsotaan tässä samassa yhteydessä, että kun kaikki säännökset katsotaan, niin katsotaan, että kaikki niistä ovat ajan tasalla. Sitten meillä on ryhmä, joka voi sanoa, että se on peilausryhmä, eli kun tässä on muutosten vaikutus kehitysvammahuoltoon, eli kun kehitysvammahuollossa on justiinsa tehty uudet säännökset, niin ei toki ole tarkoitus, että nyt ne saman tien romutetaan, mutta teknisesti ne tullaan siirtämään toiseen paikkaan. Ja niidenkin osalta nyt on sitten tarkalla korvalla kuunneltu sitä, että mitä palautetta kentältä on tullut sen toimeenpanon aikana, että onko siellä jotakin sellaisia kohtia, jota on syytä muuttaa. Ja sitten siellä on myöskin peilataan näihin, mitä siellä on lapsiin ja erityisryhmiin liittyviä kysymyksiä. Et meillä on asiantuntijoista tsekkausryhmä, joka katsoo, ettei siellä vahingossa nyt tule jotakin virheitä sit suhteessa siihen voimassa olevaan lainsäädäntöön. Sitten viimeisenä täällä on tärkeä osuus, eli psykiatrian hoidon saatavuus ja yhtenäiset hoidon perusteet asiantuntijaryhmä. Tämä oikeastaan kertoo siitä, miten laaja-alaisesti tähän työhön suhtaudutaan. Eli meillä on paljon tullut uudistusehdotuksia siitä, miten asioita pitäisi tehdä, ja on hyvin tärkeää, että näitä ei katsota ainoastaan lainsäädännön kannalta. Osa näistä, mitä toivotaan, että muutettaisiin, niin lainsäädäntö ei ole se oikea keino siihen, mutta on toisaalta hölmöä, jos niitä viedään eri suuntiin, eli että eri ohjauskeinot ei sitten kata toisiaan, tai ne suorastaan on ristiriitaisia keskenänsä. Eli tämä on erittäin arvokasta, että tämä tehdään tässä samassa yhteydessä. Tähän on kirjattu työryhmän tavoitteita, ja tässä sanotaankin se, että todella ei ole mitenkään vaatimaton tavoite, mutta ollaan kyllästytty siihen, että tulee jatkuvasti huomautuksia siitä, että meillä on eri ryhmiä, joiden osalta nämä säännökset ei ole kunnossa, eli nyt on tarkoitus tarkistaa sitten laajasti ja kattavasti, että siellä kaikkien osalta ne säännökset on kunnossa. Sitten tämä on sellainen kaunis dia, missä sanotaan, että tavoitteena on vahvistaa moniammatillista yhteistyötä ja ennaltaehkäisevää työskentelytapaa ja näin poispäin. Nämä on sellaisia asioita, mitä hirveän usein ne toistetaan ja sanotaan, että ne on niitä kaikkein tärkeimpiä asioita, mutta vieläkin on syytä pohtia, että onko ne meillä lainsäädännössä riittävän selkeästi määritelty, haittaako ne sitä suorastaan sitä yhteistyön tekemistä vai voiko siellä olla sellaista, mitä voitaisiin tehdä paremmin. Ja tämä kaikki on oleellista sen takia, koska ei voida mitenkään, jos me tehdään vain itsemääräämisoikeuksien rajoittamisesta lainsäädäntöä, niin voi herkästi käydä niin, että niitä rajoitteita tulee enemmän kuin ennen. Sen takia on niin valtavan tärkeää se, että samalla katsotaan koko palvelujärjestelmää ja niitä keinoja, millä voidaan ehkäistä niitä tilanteita.
Ja niin kuin sanoin, niin se on erinomaisen hyvä, että täällä on nimenomaan päihde- ja mielenterveysongelmaisia koskeva lainsäädäntö, joka tänne on nyt merkitty, eli että se katsotaan tässä samassa yhteydessä. Eli ei mennä rajoitteet edellä, vaan mennään se edellä, että miten se palvelujärjestelmä siellä toimii niin, että niitä voidaan käyttää mahdollisimman vähän. Se on mun mielestä myöskin ihan hyvä aidosti ja oikeasti todeta, että aina kun puhutaan siitä, että rajoitustoimenpiteitä pitää vähentää, niin toki meillä on semmoisia tilanteita, missä niitä varmasti ei voida niissä tilanteissa vähentää, että niitä pitää voida käyttää. Mutta silloin on tärkeää se, että siellä on selkeät säännökset siitä, että milloin käytetään. Ja kun tässä puhutaan siitä, että palvelut pitäisi saada yhdenvertaisin periaatteen muiden asiakas- ja potilasryhmien kanssa, niin se on itse asiassa isoin kulmakivi nyt tämän koko lainsäädännön uudistamisessa, koska ihan rehellisesti voidaan sanoa, että tällä hetkellä päihdehuollon ja mielenterveyshuollon asiakkaat ei saa niitä palveluita yhdenvertaisin periaatteiden muiden kanssa. Meillä on suuria aukkoja lainsäädännössä. Ja kun sanoin tästä aikataulusta, että laitetaan sitä eteenpäin niin, että se tulee lausunnolla, niin se tarkoittaa sitä, että sitä ollaan laatimassa suoraan hallituksen esityksen muotoon. Eli se laitetaan siihen muotoon, miten se sitten jatkossa tuonne eduskuntaan laitetaan, mutta toki otetaan huomioon kaikki se palaute, mitä sieltä tulee. Ja tähän on nyt lueteltu kaikki, mitä huomioon pitää ottaa, eli siellä on ihmisoikeussopimukset ja siellä on erilaiset selvitykset ja raportit, mitä on tullut, ja sitten nämä seminaareista tullut palaute. Ja sitten on totta kai se, mitä mielisuunnitelma on tähän tuottanut ja minkälaisia periaatteita sinne on tuottanut. Että nämä on itse asiassa ollut se kulmakivi, millä on lähdetty työskentelyä tekemään. On ihan turha lähteä pyörää keksemään uudestaan, kun sitä on valtavasti tehty sitä kehittämistyötä jo nyt. Se, mitä tällä hetkellä perataan, on se, että mitkä ne on ne ainesosat tästä kaikesta, mitä voidaan muuttaa lainsäädännön kautta ja mitkä on selkeästi niitä, mitkä toiset keinot on niihin soveltuvampia. Mutta tämä on tarkkaa, koska siellä on osa sellaisia, mitä nyt arvioidaan uudelleen, eli jotain kohtia sellaisia, mitä on aikaisemmin arvioitu, että lainsäädäntö on parempi keino. Ja toisissa asioissa taas, missä on ajateltu, että ohjeistus riittää, niin nyt ne katsotaan sitten tarkalla silmällä, että meneekö se jaottelu niiden osalta oikein. Tässä meillä on aikataulu. Mä äsken hymyilit, kun Liisa-Maria esitteli, kun siellä oli hienosti laitettu. No ei se nyt minuutin tarkkuudella ollut, mutta melkein, että miten tämä kaikki menee. Ja mä tiesin, että meidän dia näyttää tältä, että työryhmän toimikausi päättyy helmikuussa 2018 ja lausunnolle luvataan, että se menee keväällä 2018. Ja sitten tämä lukee, että hallituksen esitys menee eduskuntaan 2018 ja siitä toki pidetään kiinni ja se johtuu siitä, että nyt ei enää haluta päästä tapahtumaan sellaista, että joku esitys raukeaisi, koska hallituksen kausi loppuu kesken, eli kyllä se sinne ensi vuonna menee. Mutta meillä ei ole suuria ihan tarkkoja määritelmiä se, ja se johtuu siitä, että on äärimmäisen vaikea lainsäädäntökokonaisuus. Ja pyritään nyt tosiaan siihen, että saataisiin mahdollisimman hyvää työtä jo ennen sitä lausuntokierrosta, mutta se, mitä sieltä tulee palautteena, niin se katsotaan todella, todella tarkkaan, jos siellä on jotain sellaista, mikä aiheuttaa muutostarvetta. Voimaantulon osalta tuolla on kysymysmerkki. Joku on kysynyt sitä, että vaikuttaako se voimaantulo nyt siihen, kun sote-uudistus siirtyy, ja toki siinä on sellaisia asioita, että sen ymmärtää, kun tuolla kentällä tehdään rakenteita uudestaan, niin se on helpompi sitten miettiä, että ketkä sitten jatkossa ovat vastuussa mistäkin, että mikä se on se motivaatio tehdä näitä uudistuksia. Mutta tämän uudistuksen kanssa, kun kysymys on ihmisoikeuksista ja siitä, että miten yksilön oikeus turvataan, niin tietenkin toiveena on, että mahdollisimman aikaisessa vaiheessa tätä saataisiin eteenpäin, mutta ehdottomasti pitää ottaa huomioon se, että tämä on sen tyyppistä lainsäädäntöä, missä ei kauheasti auta, jos sinne vaan pykälät työnnetään kentälle, vaan tähän tarvitaan vahva ohjaus- ja toimeenpanokoneisto. Se, että tuolla kentällä on aidosti mahdollisuus toimia niiden säännösten mukaisesti, että tähän kiinnitetään huomiota. Meille on tullut jonkin verran kommentteja siitä, että onko mahdollista, että osa näistä säännöksistä tulisi voimaan aikaisemmin kuin toiset. Ja siinä ollaan välätetty semmoista mahdollisuutta, että on mahdollista joskus säätää niin, että siellä on ehdoton takaraja, milloin pitää jotakin soveltaa, mutta sitten on mahdollisuus lähteä niitä soveltamaan jo aikaisemmin. Et esimerkiksi kehitysvammapuolelta, kun siellä on joitakin muutoksia toivottu, niin sitten näiden osalta on toivottu, että olisiko mahdollista vähän aikaista. Mulla on tässä lyhyesti näytän, tässä on esimerkkejä vaan meillä voimassa olevasta lainsäädännöstä. Nämä on sen takia, kun näillä on konkretisoitu sitä, että meillä on todellakin pikkusen työsarkaa. Meillä on sinänsä hirmu hienot nämä säännökset, että nämä on nyt yhteensopivat päihdetyön
käsite on sekä sosiaalihuoltolaissa että terveydenhuoltolaissa. Mutta jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin ei näiden kanssa vielä kauhean pitkälle pääse. Että nämä on aika luonnosmaisia, että siellä on lueteltu niitä asioita, mutta että konkretiaan on vielä varaa. Meillä on tuolla lainsäädännössä kummallakin puolella sekä sosiaali- ja terveydenhuollossa, niin siellä on tarkemmin säädelty muiden palvelujen osalta sekä sitä prosessia että palvelun saamista. Ja nämä on nyt lähinnä viitteenomaisia, että viitataan siihen, mitä siellä on. Eli tämän osalta niin on tarkkaan mietittävä sitten vielä. Sama asia mielenterveystyön osalta. Molemmissa lainsäädännössä löytyy. Ja sitten siellä on tämä kuuluisa yhteistyö, niin tästä on tuoreita säännöksiä nyt. Eli siellä on terveydenhuoltolain puolella ja siellä on sosiaalihuoltolain puolella niin yritetty sitä laittaa, että miten pitäisi toimia silloin, kun yhdessä pitää toimia ja pitäisi se potilaan ja asiakkaan etu siellä olla etunenässä. Mutta näiden osalta on tullut sitä palautetta, että konkretiaa kiitos vielä lisää. Ja tässä on sitten sosiaalihuoltolain vastaava versio. Ja sitten vielä on yritetty opastaa tuonne kentälle, että miten näissä tilanteissa pitäisi lähteä toimimaan. Mä painelen nyt tätä nappia, kun mä katsoin, että keskusteluaikaakin piti jättää, mutta on tosiaan kursorisesti nämä on niitä asioita, mitä meillä tällä hetkellä on voimassa. Ja sitten meillä on sosiaalipäivystyksen osalta, niin siellä kun puhutaan yhteistyöstä, niin siellä on nimenomaisesti pyritty siihen käytännön, tämä on kaikkein tuoreinta näistä lainsäädännöistä, niin kun siellä on pyritty mielenterveys- ja päihdetyön osalta vastaamaan siihen tilanteeseen, mikä tuolla on ihan käytännössä ollut. Eli päivystyksissä, kun se tulee se epävarma tilanne, että mikä on kenenkin vastuu, niin se ei ole asiakkaan eikä potilaan edun mukaista. Mutta tämänkin osalta voidaan miettiä, että tämä vaatii vielä runsaasti toimeenpanon ohjausta. Että se ei auta vaan, että pykäliä suoletaan tuonne kentälle. Ja tässä on sitä samaa asiaa, eli sen päivystyksen osalta niin perustelutekstiä. Sitten me voidaan usein Suomessa toimia viisaasti, eli kun naapurimaassa tehdään hyvää tutkimusta ja siellä ensin jotain kokeillaan, niin sitä voidaan käyttää hyödyksi. Meillä on päihdeongelmaisten osalta niin on mietitty sitä, että minkälaisia ratkaisuja heillä on ollut ja minkälaisia hoitomalleja. Ja sitten me voidaan suoraan katsoa, että miten he on arvioinut, että tämä asia toimii. Ja sieltä on Ruotsista tullut toisaalta niin kuin varovaista vihreätä valoa, mutta sitten ihan selkeät duubiot myöskin. Tämä on mun mielestä oikeastaan se sama asia, mikä näissä kaikissa on, että silloin kun hoito on laadukasta, niin silloin siitä tulee jotakin, oli se sitten niin kuin vapaaehtoista tai pakolla toteutettua, niin itse asiassa on se perustotuus, mikä sieltä tulee. Ja se, mitä täällä on tullut suosituksena tuolta Ruotsin selvitysryhmältä, niin se on toki sellainen, mikä meillä on syytä ottaa huomioon. Eli kun täällä puhutaan nuorten hoidosta, esimerkiksi sovelletaanko lastensuojelulakia vai tahdosta riippumatonta päihdehoitoa, niin tämä on sellainen kysymys, esimerkiksi, joka meillä on tällä hetkellä tapetilla, että miten siinä on fiksusti toimia ja saako meillä lapset ja nuoret tasavertaisesti aikuisten kanssa niitä palveluja tällä hetkellä. Tämä on sellainen diasarja, mikä on aina helppo kaikille laittaa, kun täältä on helppo valita se oikea vastaus. Eli kumpi näistä valitaan. Mutta kun äsken Liisa-Marjalla oli se dia, jossa hyvin sanottiin, että kun tämä on oikeasti niin kustannuksiin vaikuttavaa, että kun näitä palveluja parannetaan, niin se itse asiassa aika lyhyelläkin aikavälillä niin se vähentää kustannuksia. Niin silloin voidaan miettiä, että kumpi on parempi, se, että me saadaan paremmin yhteensopivaksi koko palvelujärjestelmä, vai se, että vieläkin mennään niin, että siellä tapahtuu sitä, että valutaan paikasta toiseen, saadaan erittäin kallista palvelua, ja sen jälkeen jatkuma ei mahdollisesti olekaan. Tässä on lyhyesti tietoja niitä, mitä meillä on tällä hetkellä ollut näiden raporttien perusteella tiedosta mielenterveyspuolelta. Ja sitten otettu huomioon se lausuntopalaute, mikä sieltä tulee. Ja tässä on linkitykset niihin. Kun meiltä kysytään, että minkälainen tästä uudesta lainsäädännöstä tulee, ja kun siinä on niin valtavasti uusia asioita, niin meidän perusvastaus on aina se, että sieltä tulee entistä vahvempia ja selkeä, ja tämä on se, mihin me toivotaan aina palautetta, että onko riittävän selkeää vai tuleeko ongelmia tulkinnassa. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että siellä pitää olla vahvempi oikeus tiettyihin asioihin, ja sitten siellä pitää olla selkeimmät ne palvelupolut, jotta ne palvelut siellä varmasti saadaan. Kiitoksia. No niin. Nyt olisi meillä mahdollisuus pariin kysymykseen näistä yleisesityksistä, jotka liittyvät ministeriön ajan.
kun, vielä pyytää, että antaa mikki? Joo. Niin kysyisin tästä erikoissairaanhoitolain asemasta sit ja terveydenhuoltolaista, että mikä se, niin kun se erikoissairaanhoidon lain asema tulee sitten olemaan tässä sote-uudistuksessa? No nyt panit sellaisen kysymyksen, että ehkä suoraan vastaa, tuleeko se jopa tarpeettomaksi. Ei ole vielä tehty suunnitelmaa tämä substanssilainsäädännön uudistustyöstä. Se varmasti ensi vuoden aikana tehdään se lainsäädäntösuunnitelma ja voisin jopa kuvitella, että terveydenhuollon substanssilain yhdistetään jo. Mä vastasin nyt näin, että terveydenhuoltolain substanssilain yhdistetään. Se koskee myös tätä mielenterveyspäiden lainsäädäntöä, että kun itsemääräämislaki on saanut kasaan, niin mihin se Lotta meni? Niin, niin Lotta sitten väittelee kysymystä, että tarvitaanko sen jälkeen vielä kysymystä substanssilainsäädäntöä. Vastaatko siihen, annatko sen kuutio Lotalle? Varovainen virkamies enkä aina suoria vastauksia siihen, miten lainsäädäntö rakentuu, mutta että näitä jatkossa niin koko ajan, kun me tehdään lainsäädäntöä, niin me katsotaan nyt niitä yhteen, että onko se viisaampaa tehdä niistä isompia kokonaisuuksia yksinkertaisesti sen takia, että me saataisiin selkeämpää lainsäädäntöä kuin tähän mennessä. Ja tätä peilataan sitten sitä, mitä sotesta tulee. Eli siis perusvastaus tähän kysymykseen on se, että kun me saamme nämä puitelait, siis sote-järjestämislain, maakuntalain ja sitten tämän kakkospaketin, maku-kakkospaketti sisältää maakuntauudistukseen tiettyjä rakenteita ja sitten valinnanvapauspalveluntuottajalaki. Tämä saadaan niin kuin eduskunnasta läpi ja oikeastaan jo siinä käsittelyn aikana käynnistyy muun substanssilainsäädännön perkaus ja siitä tehdään kokonaissuunnitelma, että mitä lakeja me sen jälkeen tarvitsemme. Yhdistellään todennäköisesti nykyisiä aika paljon. Siellä oli kysymys, ole hyvä. Matti. No kaksi Mattia. Kaksi Mattia. Kaivosen ja Matti Soitesta Keski-Pohjanmaalta. Mielenterveys- ja päihdepalveluissa on palvelujen saatavuudessa ja laadussa ehkä isommat erot kuin monissa palveluissa. Kun tulee maakunnalliset kokonaisuudet, tias, jos painotit sitä, niin tuleeko kuntavankilan jälkeen maakuntavankila vai säilyykö maakuntien välinen palvelujen, maakuntarajojen yli palvelujen hakemisen mahdollisuus samana kuin se on terveydenhuoltolaissa? Tähän täytyy vastata sillä tavalla, että tuleva valinnanvapauslain sisältöhän tässä on ihan ratkaisevassa asemassa, että mitä tulee sinne etulinjan valinnanvapauden piiriin. Mutta ei ole tarkoitus huonontaa nykyistä valinnanvapautta myöskään. Eli nykyinen valinnanvapauslainsäädäntö sisään kirjoitetaan siihen uuteen. Olen tästä asiasta jonkun ihmisen kanssa jutellut. Mielenterveys- ja päihdeasioissahan on, meillä on erilaisia paradigmoja ja ne näkyy tietysti siinä, että kuinka sote-suunnittelukin menee eteenpäin. Mielestäni tämmöisissä sisältölaissa niin kuin määritelmät on tärkeitä. Mielestäni tässä tavallaan meillä on olemassa mielenterveystyötä, jota kuuluu kaikkien osata tehdä. Ja sitten meillä on häiriöiden hoitoja. Niin kuin tuossa laissa puhutaan, meillä on sairauksia. Ja niissä meillä pätee tietyt lainalaisuudet. Jos meillä on tietyt diagnoosit, niin silloin meillä on näyttöön perustuvia hoitoja niihin. Ja tavallaan tämä rajankäynti mielestäni pitäisi olla aika selvä, koska aika usein on silleen, että tavallaan ajatellaan, että semmoinen yleisluontoinen mielenterveystyö riittää silloinkin, kun meillä on kyseessä diagnosoidut häiriöt. Mun mielestä tavallaan tässä pitäisi silleen käyttää ryhtiä, että esimerkiksi silleen, että mielenterveys- ja päihdetyö luokitellaan tai määritellään sillä lailla, että se ei niin kuin ole varsinaista häiriöiden diagnoosipohjaista hoitoa, vaan se on semmoista tukea päihteettömyyteen ja se on semmoista mielenterveystyötä, jota psykososiaalista tukea, mitä pitää pystyä antamaan kaikissa, myös sote-yksiköissä, vaikka miten vähän resurssoiduissa. Jos sitä erottelua ei kunnolla tehdä, niin tämmöinen niin kuin sekamelska erilaisten paradigmojen välillä niin jää olemaan ja se vaikuttaa myös sote-suunnitteluun. Joo. Kiitos. Tämä oli hyvä puheenvuoro. Mä käännän sen toisin päin. Kun sote-järjestämislakia viimeisteltiin, niin huomattiin, että hupsan, sieltä meinaisi sellaiset käsitteet kuin kansanterveystyö ja rakenteellinen sosiaalityö unohtua kokonaan maakunnan velvoitteista. No, sinnehän tietenkin lisättiin.
Joo, mä nappasin tämän kuution, että me ollaan tästä aikaisemminkin keskusteltu, mutta mä oon sanonut, että tämä on erinomaisen hyvä esimerkki siitä, miten hirvittävän tärkeää se on, että substanssilainsäädäntö hoidetaan kuntoon ja tehdään riittävän selkeäksi ennen kuin tulee uusia rakenteita, että muuten se on vaikeaa se soveltaminen ja käytännöt menee väärin. Joo, tämä näkökulmien erilaisuus on niin jännää, että kyllähän tämä keskustelu hirveän paljon menee somaattisen sairastavuuden hoidon kylki edellä. Ja sitten kun hypätään mielenterveys- ja päihdepuolelle, niin sitten se tavallaan laimennetaan, suokaa anteeksi sanavalinta, tällaiseksi yleisen hyvän edistämiseksi, kun sinne pitäisi kuitenkin periaatteessa täysin samat lainsäädännöt tai samat lainalaisuudet päteä sairauksien diagnostiikkaa, hoitoa, kuntoutusta koskien. Kokonaisuus pitää muistaa. Kiitos tästä ja mennään seuraavaan esitykseen, jossa sitten tulee THL:n näkökulma näihin asioihin ja meidän kaikkien tuntema Marina Erhola tulee pitämään tämän esityksen. Ole hyvä.